Kimmon luona on bändikämppä. Siellä usein soitetaan. Kimmon isä osaa soittaa. Silloin oma bändikin. Niiden äiti laittaa ruokaa. Taas sitä samaa, jonka keskeisintä ainesosaa kiveksiksi kutsumme. Kappas vaan, siskon makkaraa. Kimmon äiti keittiössä puristaa. Plup, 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 pahaa. Ne tippuu kattilaan ja harmaat pallerot pintaan kellumaan. Nam, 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 nam. Stevie Ray vai Steve Vai? Kaikkein kovin soittaja. Molemmat on vetäneet kai suoraan suoneen aineita. Piivi 30 on kelpo putki vahvistin. Martti laittaa telenkiin ja hakkaa sillä loudain. Kappas vaan, siskon makkaraa. Kimmon äiti keittiössä puristaa. Plup, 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 pahaa. Ne tippuu kattilaan ja Martin kielelle jo vesi herahtaa. Nam, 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 nam. Martti laittaa päähän Stetsonin ja vetää bootsit jalkoihin ja lähtiessään hyräilee stuck in lowdy again. Kappas vaan, siskon makkaraa. Kimmon äiti keittiössä puristaa. Plup, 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 pahaa. Ne tippuu kattilaan ja soppa kauhalla kun niitä kalastaa. Nam, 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 nam. Thank you.